Amsterdamin Ajaksi kohtaa toisessa Champions League-ottelussa on Real Madridin keskiviikkoiltana. Niklas Moisander, teillä on alla harmittava tappio tuosta ensimmäisestä ottelusta. Jos vielä käyt sitä läpi, niin millainen peli se oli? No loppujen lopuksi kuitenkin positiivinen peli meiltä, että me pistettiin Dortmund tosi ahtaalia ja mun mielestä oltaisiin ansaittu piste siitä pelistä. Että se viime hetken maali ei tietty harmittaa tosi paljon. Mutta kokonaisuutena positiivinen peli, että näytettiin, että me pystytään ainakin Dortmundiin vastaan hyvin pelaajaa. Ja nyt keskiviikko on vielä suurempi haaste kuin vielä kovempi joukko vastaan. Niin paljon on sanottu, että Ajax pelaa todellisessa kuolemanlohkossa, mutta tämähän on tuttu tilanne sulle Suomen maajoukkueesta, joka pelaa myös tällä hetkellä kuolemanlohkossa. Joo, että mulla on kaksi kuolemanlohkoa nyt, että kyllä tämä oli niin kuin, ei paljon kovempi olisi voinut tästä lohkosta tulla, että Saksa, Englannin ja Espanjan mestarit meidän kanssa samassa lohkossa, niin se on kova lohko, mutta toisaalta meillä ei ole mitään hävittävää ja aivan mahtavia otteluja tulossa, että tämän takia tänne ulkomaan lähdettiin joskus, että näitä pelejä pääsee pelaamaan, että siinä mielessä hieno haaste. Niin kun pelaa noita Champions League-pelejä, siellä tulee vastaan kohtalaisia maailman tähtiä, nyt esimerkiksi huomennakin Realin rivestä tällaisia löytyy, niin millainen fiilis on siinä vaiheessa, kun nämä herrat tulee vastaan? Täytyy sanoa, että välillä se on aika jännittävä fiilis siinä mielessä, että kun on useimmiten nähnyt vain televisiosta edelleenkin, että ei ole niin usein tullut pelattua näin huippujoukkoja vastaan, niin kyllä se tietty on se jännittävä fiilis, mutta kans se on niin innoissa ja niin motivoitunut, että pääsee testaamaan omaa tasoa ja joukkojen tasoa ja näkee, että mikä se maailman huippu on, niin se on niin kuin se hieno juttu. Nyt teillä on sitten vastassa tosiaan Real Madrid. Mitä teille on nyt sitten jo tässä vaiheessa tätä tulevaa ottelua ajatellen terotettu? Terotettu, että se keskittyminen ja että meidän pitää meidän peli kasassa koko peliä ja että pienikin lipsahdus niin rankaisee heti, että se on se iso ero niin kuin tällä huipputasolla, että jos sä teet itse liikaa virheitä, niin näkyy rankaisee, että sitä ei anneta anteeksi ja varsinkin Real, jolla on niin huippuyksilöjä, että ne ratkaisee kyllä sitten heti, että sitä on painotettu, että meidän pitää oma peli kasassa ja olla huolellisia. Mutta millään tavalla ei ole kuitenkaan tuotu esiin sitä, että määrätyt pelaajat olisivat vähän suurennusasin alla. Ei ole vielä ainakaan tuotu esiin. Ja en mä usko, että kuitenkin kaikki pelaajat tietää, tuntee ne pelaajat ja tällä että kaikki tietää, että esimerkiksi Cristiano Ronaldo on niin kuin maailman paras pelaaja Messin kanssa. Että ei siinä niin kuin, mutta että ei me lähdetä niin kuin mitään erityisvartiointia esimerkiksi käyttämään. Ei. Millaisella veikkauksella lähdet, mikä tulee olemaan lopputulos? Kyllä mä lähden optimistisella veikkauksella, että mä veikkaan, että 1-1.